Tervehdys hyvät elokuva-ihmiset. Tänään meillä on yksi animaatielokuva ja se on nimeltään Sword Art Online Progressive. Kyseessä on Ayako Kawanon ohjaama japanilainen elokuva, jonka tapahtumat keskittyvät peliin. Katsotaan millainen on traileri.調子なら問題ないって。そうやって気を緩めると。また負けた。ゲームの相手はアスナだけでいいわ。少しは息抜きしないと潰れちゃうよ。略称SAOね。一緒にやってみない? Sword Art Online Progressive on vuoden 2021 japanilainen animoitu skifi animaatioseikkailupeli elokuva, joka perustuu Reki Kawaharan kirjoittaminen ja Abekin kuvittaminen Sword Art Online Progressive Like romaneihin. Tämä elokuva sai ensi-iltansa Japanissa 30. lokakuuta 2021. Nervegearilla ohjataan pelihahmoja omilla aivoilla, käyttäen Gaeban suunnittelemia Nervegear-kypäriä, jotka edustavat Full Dive-nimisen teknologian toista sukupolvea. Pien paljastui, että Gaeba on ottanut kirjaidun ulostoiminnon pois koko pelistä, eivätkä pelaajat voi palata oikeaan maailmaan. Vaikka he voivatkin liikkua pelissä vapaasti, he eivät voi pelin aikana liikuttaa oikeita rajojaan. Nervegear-kypärät ovat ansoitettuja siten, että jos ulkopuolinen ottaa pelaajalta kypärän väkisin pois, pelaaja kuolee. Ansa laukeaa myös, mikäli kuolee itse pelissä. Ainut tapa päästä elossa takaisin oikeaan maailmaan ja riisua Nervegear on odottaa, että joku pelaajista läpäisee pelin pääsemällä Aingrad-nimisen linnan ylimpään eli sadanteen kerroksen ja tappaa kaikilta tasolta päävastustajan. Sword Art Online. Sekai hatsu full dive gata VR online game de tsukurareta. Koko ga game no sekai. Dare mo ga nozonde ita risou no 仮想空間 SAO は普通のゲームじゃない。命がかかっている。 Elokuvan idea tuntuu samalta kuin eteläkorealaisen Squid Game-sarjan, jossa pelataan erilaisia lastenpelejä ja pelin häviäjät kuolevat oikeasti. Palataan tähän Sword Art-leffaan, jossa peliä on voinut pelata aluksi beta-testeinä rajoitetun ajan ja sitten myöhemmin koittaa päivä, jolloin peli virallisesti julkaistaan. ゲームにおいてあらゆる蘇生手段は機能しない。ヒットポイントがゼロになった瞬間、諸君らのアバターは永久に消滅し、諸君らの脳は破壊される。すぐに街を出よう。あなたは盗み、何なのこれ、全然わからない。ゲームから出られないなんてどんなことがありえるの。アスラ、私はこのゲームのことなんか何も知らないの。 Asuna Juuki on yläkoulun kolmasluokkalainen. Hän ei koskaan aiemmin edes koskenut verkkopeleihin, kunnes hän eränä päivänä sattuu pukemaan päähänsä veljensä Nervegearin. Alkuinnostuksen lannuttua pelaajat huomaavat olevansa loukussa pelin sisällä, kun Game Master riistää heiltä mahdollisuuden kirjautua ulos pelistä. Game Master antaa heille varoituksen. Tämä voi olla peli, mutta se ei ole leikkiä. Jos pelaaja kuolee pelissä, hän kuolee myös todellisessa maailmassa. Tämän kuultuaan pelaajat hätääntyvät ja pelimaailma ajautuu sekasortoon. Vaikka Asuna ei vielä tunne pelimaailman sääntöjä, hän lähtee ystävänsä kanssa valloittamaan leijuvaa rautalinnaa Aingradia, jonka huippu on niin korkealla, ettei sitä voi edes nähdä. Seikkailijaystävysten päivät kuluvat pelimaailmassa, jossa kuolema ei ole koskaan kaukana. Mutta sitten eräs hirviökohtaminen ajaa heidät erilleen, siis siinä pelissä. Vaikka Asuma jää pelimaailman armoille yksin, hän taistelee eteenpäin koko voimallaan, kunnes hänen tielleen ilmestyy yksinäinen miekkamies nimeltä Kirito. Ikite kaeranaito na. Mou ikikata nante erabenasai. Demo
死に方くらいなら選べる。君は強くなれる。剣技だけじゃなく、もっとずっと大きくて貴重な強さを身につけられる。劇場版ソードアートオンラインプログレッシブ、星なき夜のアリア。このゲーム、この世界には負けたくない。Kyse on siis elokuvasta, jonka maailmassa seikkaillaan virtuaalimaailmassa. Vaikka leffassa on menoa ja meininkiä, hirviöitä, rakkautta ja muuta sellaista, niin tämä ei kyllä lämmitä minun mieltä tai innosta elokuvallisesti. Nyt ei voida puhua samana päivänä kuuluisan japanilaisen Studio Ghiblin tekemistä loistavista elokuvista. Vain muutamia mainitakseni. Kikin lähettipalvelu, Porco Rosso, Henkien kätkemä, Tuuli nousee, Marnie, tyttö ikkunassa. Toisin sanoen petyn raskaasti, koska mielessäni oli nämä loistavat japanilaiset Ghiblin animaatioelokuvat. Annan Sword Art Online Progressivelle vain 2 tähteä. Kiitos taas seurasta. Ensi kerralla meillä on taas uutta materiaalia. Nähdään siis silloin. Moi moi moi!